Okei. Huomenta kaikille, jotka olette täällä Annankadulla paikalla ja kaikille, jotka olette siellä verkossa osallistumassa. Aloitetaan tämä meidän teemahautomo nyt heti ensimmäisenä asiantuntijavierailulla. Ja me ollaan saatu tänne vieraaksi siis Pakilan ala-asteen koulun kolmas luokka, jotka on tulleet kertomaan tänne meille omia näkemyksiään siitä, että minkälainen maailma olisi 2020-luvulla. Ja minkälaisia taitoja ja minkälaisia osaamisia silloin oikein olisi hyvä hallita. Ja pitemmittä puheetta voisin nyt sitten heti antaa puheenvuoron ja mikrofonin tästä luovuttaa eteenpäin näille meidän asiantuntijoillemme. Oikein kovasti tervetuloa. Hei ja terveisiä Pakilan ala-asteen koulusta. Minun nimeni on Sandra ja tässä on luokkatoverini Otto. Niin, ja me kaikki olemme 3C-luokkalaisia ja meillä on paljon ajatuksia ja toiveita tulevaisuudesta. Ajattelimme, että teitäkin saattaisi ne kiinnostaa ja siksi olemme täällä. Käytimme yhden kokonaisen koulupäivän tulevaisuuden ennustamiseen. Piirsimme ryhmissä kuvat maailmasta 10 vuoden päässä ja niistä tulikin melkoisen jännittäviä ja erilaisia. Seuraavaksi 7 luokkatoveriani kertoo, millaisessa maailmassa me elämme ehkä 10 vuoden päästä. Ennustamme, millainen koulu ja muu maailma on tuolloin. Olkaa hyvä. Tulevaisuus piirroksia tehdessä niitä esitellessä luokkamme pohti, voisiko eri oppiaineita opiskella tietokoneen ja muiden vastaavien avulla. Mitä aineita silloin voitaisiin opiskella tietokoneilla ja mitä aineita ei voida opiskella tietokoneilla. Ainakin matikkaa ja äidinkielä ja sellaisia voitaisiin opiskella tietokoneiden avulla. Täytyy kuitenkin miettiä monta asiaa. Esimerkiksi, että maksaako koulu kaikille tietokoneet? Onko tietokone pöytäkone koulussa vai läppäri, jota voi kuljettaa mukanaan? Kuinka läksyt sitten tehdään? Jos tietokone kulkee repussa, täytyy repun olla eri mallinen kuin nykyään. Mitä jos tietokone rikkoutuu? Kuka silloin korvaa hajonneen laitteen? Mistä saadaan riittävästi sähköä, jos kaikilla on tietokoneet? Kaikkia aineita ei kuitenkaan pysty opiskella tietokoneen avulla. Esimerkiksi musiikki, liikunta ja kuvissa ovat sellaisia. Täytyy myös miettiä terveysvaikutuksia. Tuleeko pää kipeäksi ja muuta sellaista, jos on koneella koko päivän? Pitäisi varmaan olla pidemmät välitunnit, jos ollaan niin paljon koneella. Tarvitaanko kirjoja välttämättä enää koulussa, jos monet aineet opiskellaan tietokoneen avulla? Voiko koulun koneella olla pelejä, joiden avulla voi oppia asioita? Voiko pelin avulla oppia? iPadit ovat tulevaisuudessa melko tärkeitä. Kouluruoka. Kouluruoka tilataan muualta. Ruoka tulee firmoilta. Ruoka saattaa olla sellaista, että annokset ovat pieniä, mutta ruoka on todella ravitsevaa. On varmaan ehkä voimavarat ja sen sellaiset. Oppilaat joutuvat varmaan maksamaan kouluruoasta. Ruoka saattaa tulla vaikkapa McDonaldsin tapaisesta paikasta, mutta joka päivä ei olisi hampurilaista tai epäterveellistä ruokaa. Tulevaisuudessa mäkkäreistäkin tehdään myös salaatteja ja terveellistä ruokaa. Koulun pihalla saattaa myös olla esimerkiksi banaanipuu, jossa voidaan itse kasvattaa ruokaa. Rakennukset. Luokkahuoneet voivat olla aika korkeita. Koulut voisivat olla vähän samanlaisia kuin ostoskeskukset. Eli ei olisi tasanteita, joista näkisi eri kerroksiin. Siellä voisi esittää vaikka näytelmiä ja sen sellaisia. Enemmän oppilaita olisi myös samassa tilassa ja enemmän opettajia myös. Yhdessä kerroksessa voisi olla opetusta, jota voisi seurata myös toisilta tasanteilta. Koulussa voisi tehdä uusia juttuja. Asuminen saattaa olla sellaista, että myös muutkin kun sukulaiset voivat asua samassa talossa niin, että pääsevät toisensa asuntoihin, silloin pitää miettiä, että voiko joku joskus varastaa laitteita tai muuta luottamukseen liittyvää. Saattaa myös olla paremmat ja uudenlaiset turvajärjestelmät, kuten piirroksessa olevat perhostelu, joka auttaa vartioinnissa. Muuta. Autoihin on keksitty uudenlainen polttoaine ja leijuva ominaisuus. Autoista tulee luontoystävällistä kaasua. Kosketusnäyttö TV on jo aika yleinen. On myös itse korjautuvia laitteita ja ehkäpä myös hissi, joka vie mihin vaan. Keittiön kodinkoneet ovat aika samanlaisia kuin nytkin. Lääketiede on varmaankin kehittynyt aika paljon pidemmälle ja kutistussäde on myös keksitty.
Sellainen hissi olisi kyllä kätevä, joka veisi mihin tahansa paikkaan. Aina olisi oikean aikaan oikeassa paikassa. Niinpä, mutta millaisiakohan taitoja tuolla tulevaisuuden maailmassa meillä pitäisi olla? Se onkin vaikea kysymys. On hauskaa ennustaa tulevaa, mutta on vaikea tietää, mitä pitää osata, jotta pärjää tuossa maailmassa. Luulen, että meidän luokkakavereilla on hyviä ideoita siitä, millaisia taitoja me tarvitsemme, kun me olemme nuoria aikuisia. Tarvitaan laskutaitoa, lukutaitoa, kirjoitustaitoa ja piirtotaitoa. Tarvitaan taitoa oppia uutta, tehdä, keksiä sekä kehittää asioita. Tarvitaan kokkaustaitoja ja terveellisen ruoan syöntitaitoa. Tarvitaan rehellisyyttä ja ymmärrystä muita kohtaan. Tarvitaan elämisen taitoa ja enemmän oppimisen taitoa. Tarvitaan ystävyyden taitoa ja kaikkien kanssa toimeen tulevisen taitoa. Tarvitaan pelaamisen ja leikkimisen taitoja. Tarvitaan oikea asenne ja rohkeutta. Tarvitaan tietokoneen käyttötaitoja, kymmensormijärjestelmän käyttö, tekniikan tietämystä, koodausta ja elektroniikkataitoja. Tarvitaan kielitaitoja eli suomi, englanti, ruotsi ja muut ulkomaan kielet. Tarvitaan nerokkuutta ja näppäryyttä. Oho, siinäpä oli paljon taitoja, joita pitäisi oppia. Onneksi meillä on vielä aikaa oppia. Totta, mutta mitä luulet, Otto? Opitaanko me kaikki nämä asiat koulussa? Kyllä me ainakin kertolaskua ja kieliä olemme jo opiskelleet, mutta varmasti opimme myös harrastuksissa ja kotona monia asioita. Hei, minä keksin. Leikitäänpä sellaista, että kuvittelemme itsemme 10 vuoden päähän ja kysytään erilaisia kysymyksiä luokkakavereilta. Ai niin kuin, että mä tapaisin 10 vuoden päästä jonkun mun entisen luokkakaverin ja kysyisin pari kysymystä. Niin. Mikä on ammattisi? Muotisuunnittelija. Mitä harrastat? Koripalloa, pianon soittoa ja kuvataidetta. Mistä nuorempana koulussa oppimastasi asiasta sinä olen eniten hyötynyt aikuisena? Mielikuvituksesta ja luovuudesta. Mikä harrastuksistasi oppimasi asia sinulle on nyt tarpeellinen nyt aikuisena? Liikunta ja luovuus. Mistä elämäsi aikana hankkimassasi taidossa olet erityisen ylpeä? Tunnollisuudesta. Osaatko jo kaiken tarvittavan? En ihan, haluaisin vielä oppia lisää. Mitä sinun on kaikkein tärkeintä osata nyt vuonna 2023? Olla rehellinen ja ystävällinen. Mistä olet oppinut tämän taidon? Koulussa, perheeltäni, harrastuksista ja kavereilta. Mikä on ammattisi? Opiskelija. Mitä harrastat? Sählyä. Mistä nuorempana koulussa oppimastasi asiasta on sinulle eniten hyötyä nyt aikuisena? Kertotaulusta ja äidinkielestä. Mistä elämäsi aikana hankkimastasi taidosta olet erityisen hyökkääminen sähdyssä. Osaatko jo kaiken tarvittavan? Milloin se on kaikki? Mitä sinun on kaikkein tärkeintä osata nyt vuonna 2023? Opiskella. Mistä olet oppinut tämän taidon? Koulusta, harrastuksista, kavereilta ja TV:stä. Mikä on ammattisi? Muotisuunnittelija. Mitä harrastat? Muotisuunnittelua ja jalkapalloa. Mistä nuorempana koulussa oppimastasi asiasta sinulla on hyötyä nyt aikuisena? Matikasta. Mikä harrastuksissasi oppimassa asia sinulla on nyt tarpeellinen nyt aikuisena? Ryhmähenki. Mistä elämäsi aikana hankkimastasi taidosta olet erityisen ylpeä? Englannista. Osaatko jo kaiken tarvittavan? En ihan, haluaisin vielä oppia lisää. Mitä sinun on kaikkein tärkeintä osata nyt vuonna 2023? Kekseliäisyys. Mistä olet oppinut tämän taidon? Perheeltäni ja sukulaisiltani. Mikä on ammattisi? Poliisi. Mitä harrastat? Kontrollia. Mistä nuorempana koulussa oppimastasi asiasta sinulle on eniten hyötyä nyt aikuisena?
matematiikasta ja äidinkielestä. Mikä harrastuksistasi oppimasi asia on sinulle tarpeellinen nyt aikuisena? Etteryys. Mistä elämäsi aikana hankkimastasi taidosta olit erityisen ylpeä? Kaikista kouluaineista. Osaatko jo kaiken tarvittavan? Ihan haluaisin vielä oppia lisää. Mitä sinun on kaikkein tärkein osata nyt vuonna 2023? Olen nopea. Mistä olet oppinut tämän taidon? Koulussa. Mikä on ammattisi? Hotellinjohtaja. Mitä harrastat? Huippuvoimistelija ja töitän poikkihuilua. Mistä nuorempana koulussa oppimastasi asiasta sinulla on eniten hyötyä nyt aikuisena? Lukutaidosta, kirjoitustaidosta ja kielitaidosta. Mikä harrastuksissasi oppimasi asia sinulla on tarpeellinen nyt aikuisena? Kärsivällisyys. Mistä elämäsi aikana hankkimasi taidosta olet erityisen ylpeä? Kaikista taidoistani. Osaatko jo kaiken tarvittavan? En ihan haluaisin vielä oppia lisää. Mitä sinun on kaikkein tärkeintä osata nyt vuonna 2023? Olla kärsivällinen ja ystävällinen. Mistä olet oppinut tämän taidon? Koulussa, harrastuksista, kavereilta ja kirjoista. Mikä on ammattisi? Keksijä. Mitä harrastat? Driftingiä. Mistä nuorempana koulussa oppimastasi asiasta sinulle on eniten hyötyä nyt aikuisena? Elektroniikka. Mikä harrastuksistasi oppimasi asia on sinulle tarpeellinen nyt aikuisena? Kemia. Mistä elämäsi aikana hankkimastasi taidosta olet erityisen ylpeä? Englannin kielen taito. Osaatko jo kaiken tarvittavan? Kyllä, osaan kaiken. Mitä sinun on kaikkein tärkeintä osata nyt vuonna 2023? Englannin kieli. Mistä olet oppinut tämän taidon? Koulussa. Mikä on ammattisi? Sairaanhoitaja. Mitä harrastat? Koripalloon. Mistä nuorempana koulussa oppimastasi asiasta sinulla on eniten hyötyä nyt aikuisena? Kielioppi ja rehellisyys. Mikä harrastuksissasi oppima asia sinulla on tarpeellinen nyt aikuisena? Joukkuepeli. Mistä elämäsi aikana hankkimassa taidossa olet erityisen ylpeä? Hyvä rakkaus. Osaatko jo kaiken tarvittavan? En ihan haluaisi vielä oppia lisää. Mitä sinun on kaikkein tärkeintä osata nyt vuonna 2023? Puhua eri kieltä, eri kieliä ja ymmärtää muita. Mistä olet oppinut tämän taidon? Koulussa, perheeltäni, kavereilta ja kirjoista. Vai niin, olipas hauska leikki. Saapa nähdä, toteutuvatko nuo vastaukset oikeasti. Se on tosiaankin mielenkiintoista, mutta hei, ehkä meidän on syytä lähteä nyt takaisin kouluun opiskelemaan, jotta toiveemme toteutuvat. Niinpä, kiitos teille, että saimme tulla kertomaan ajatuksiamme tulevaisuudesta. Meistä oli ainakin mukavaa tulla. Heippa! Heippa! Kiitos tosi paljon. Oli aivan huikea esitys. Voi kun te olitte hienosti valmistanut kaikki nuo kansiot ja kaikki oli niin viimeisen päälle. Ja nyt niin täällä seinillä tuolla näkyy 3 kappaletta noita piirroksia ja sitten täällä näkyy vielä 2 kappaletta piirroksia, niin niihinkin voi tutustua sitten myöhemmin. Eli tässä on nyt näiden Pakilan oppilaiden piirrokset siitä, että miltä maailma näyttäisi 2020-luvulla. Ja sitten tuolla käytävällä vielä on koonti heidän ajatuksista, että minkälaisia taitoja sitten siellä olisi hyvä tarvita tässä tulevaisuuden maailmassa. Nyt siellä on pöydällä teille muumitikkarit, mitkä te voitte ottaa lähtiessänne mukaan. Ja onko kysymyksiä? Tuleeko heti mieleen, jos teillä on hetki aikaa? Okei, no sitten otetaan muutama kysymys, jos tulee mieleen jotakin. Mikä on paras oppiaine? Mikä sulla on? Mä tykkään kyllä aika paljon kaikista. Mä tykkään opiskella hirveästi. Varmaan matikka. Tai musiikki. Matikka. Pisa nousu. Siellä on hyvä matikka pohjalle. Pisa nousuun kommentti tuli täältä.
jos ei kuulunut verkkoon. Onko jotain muita kysymyksiä vielä, mitä vieraille haluaisitte esittää ennen kuin he lähtee takaisin pakilaa kohti? Opettajalle ja oppilaille, niin minkälaista näiden tämän tulevaisuuden miettiminen oli? Oliko se vaikeaa? Miten te olette koulussa näitä tehnyt? Haluatko opettaja vähän kertoa, minkälaista työskentelyä teillä on ollut? No, tämä luokka on kyllä tosi reippaasti lähti heti mukaan tähän piirtämiseen ja tuli paljon ideoita. Kaikilla on varmaan vähän erilaisia ideoita ja siksi niissä töissä onkin paljon erilaisia juttuja, mutta ei se, kyllä näillä riittää mielikuvitusta, että ei ollut vaikeaa kyllä tainnut olla kauhean monella. Että paljon ideoita ja mun mielestä tosi ihania ajatuksia siitä, että minkälaisia taitoja tarvitaan silloin, että tosi monipuolisesti kaikenlaista tuli sieltä. Joo, me siis aloitettiin sillä lailla se päivä, kun me tehtiin näitä, että ensiksi käytettiin yksi 45 minuutin oppitunti siihen, että puhuttiin vähän siitä, että miten se aika oikein kuluu ja mitä vaikka 10 vuodessa saattaakaan tapahtua, minkälaisia asioita. Katsottiin vähän, mitä tapahtui 80-90, 2000-2010-luvulla ja sitten mietittiin, että no mitäs sitten siellä 2020-luvulla ja siitä sitten päästiin piirtämään näitä. Ja ei haluttu mitenkään rajata sitä, että mitenkään oppilaat sai piirtää, että ei mitenkään, että vain kouluun liittyen, miltä näyttää maailma silloin, vaan ihan niin kuin ylipäätään, mitä tahansa mieleen tuli. Sitten keskusteltiin, jokainen ryhmä sai esitellä oman piirroksensa muille ja sitten keskusteltiin aika kauan niin kuin niistä aina, että mitä kaikkea siellä oli ja miten se kaikki jutut voi toimia, jos siellä oli jotain uusia keksintöjä, niin mitä ne oikein oli ja näin poispäin. Mitä se erilaiset rakennukset, vaikka mitä se sitten mahdollistaa siellä opiskelu tai eläminen. Hyvin keskustelua ja melkein jopa väittelyä siitä, että ja kysymyksiä paljon heräsi toisille, että mitä sitten, kun teillä on tuommoinen laite, niin mitä sillä tehdään jo, entäs sitten, jos joku varastaa sen tai että mitä hyötyä tuollaisesta on ja miten niin. Joo, täytyy sanoa, että oli kyllä niin kuin todella rakentavaa keskustelua siellä, että oikein hienosti meni. Sitten oppilaat sai vielä kirjoittaa itsenäisesti tuollaisille lapuille, mitkä tosiaan on koostettu tuonne seinälle, jota tässäkin sitten oppilaat vähän kertoi, niin sai sitten kotona kirjoittaa, että minkälaisia taitoja siellä tarvitaan. Ja seuraavana päivänä vastasivat vielä sitten tuollaiseen tulevaisuuden ystäväkirjaan, mitä haastatteluakin tässä meillä oli muutamia. Ja ne vastaukset on koottu tällaiseksi tulevaisuuden ystäväkirjakansioksi, joka on nyt täällä ja jos se käy, niin se voisi jäädä meille tänne lainaan vielä viikonlopun yli ja sitten sen jälkeen mä voin toimittaa sen teille koululle, niin saatte sitten säästää sen siellä ja katsella niitä. Mutta se voisi jäädä nyt tänne, jos sopii, niin viikonlopun yli, niin sitten saa täällä vieraat kanssa vähän katsoa sitä. Ja tosiaan nämä kaikki pohjat esimerkiksi tähän tulevaisuuden ystäväkirjaan muuhun, niin sitten vuodenvaihteen jälkeen sitten tulee tuonne e-barometri-sivuston kautta niin, että saa kuka tahansa sitten sieltä ottaa käyttöön niitä ja tehdä omassa koulussa ja oman luokan kanssa, jos se siltä tuntuu. Onko vielä jotakin erityistä? Jos ei ole, niin sitten vielä kerran todella paljon kiitoksia teille. Kiitti.